Tervetuloa Rakastu homeopatiaan podcastiin. Tämä on podcasti tai olohuone, jossa haastattelen ihania viisaita naisia, jotka ovat rakastuneet homeopatiaan. He käyttävät sitä eri osa-alueilla ja olen kiinnostunut heidän autenttisesta tarinastaan. Lämmin tervetuloa, toivotus, rakas kuulija. Hei! Tervetuloa Rakastu homeopatiaan podcastiin. Tämä on meidän toinen jaksomme. Minulla on ilo tänään kutsua tänne rakas ystäväni Outi Ellilä. Tapasin hänet noin 7 vuotta sitten, kun hän saapui Kalliolinnan tielle mystiselle kurssille. Ja meidän matkamme siitä jatkui rakkaan Edenin synnytykseen 5 vuotta sen jälkeen. Ja sen jälkeen Outi on toiminut mentorina, koululleni, ystävänä, sielun siskona. Outilla on pitkä ura yritysmaailmassa ja Outi muun muassa perusti hyvinvointiplatformin Minskan ja tällä hetkellä hän asuu Ranskan vuoristossa, rakentaa siellä Eden Foundationia ja myöskin pyörittää tätä Saunaing uutta brändiä. Mutta tervetuloa mukaan. Haluatko kertoa itsestäsi? Kiitos. Ihania sanoja. Ilo olla täällä kanssasi. Joo, tämä itsestä kertominen on aina hauska hetki ja varmaan tulee eri tilanteissa erilaisena ulos, mutta tosiaan meidän tapaamisesta itse asiassa se ei ollut siellä mystisellä kurssilla, vaan se oli himpun verran aikaisemmin. Tuli just äsken itselle mieleen, koska mulla oli raskauspahoinvointia, muistatko? Muistan. Joo, se johdatti tieni. En muista enää, mistä sain vinkin silloin sinusta, mutta raskauspahoinvoinnin tiimoilta tulin vastaanotolle ja sen jälkeen sulla oli alkamassa se mystinen kurssi ja se veti minua puoleensa kuin magneetti ja siellä sitten päästiin enemmän tutustumaan ja matka jatkui siitä ja tosiaan varmaan puhutaan synnytyksestä ja muusta. Kyllä, ehdottomasti. Ihania Mutta kerro vähän niin kuin, sun sydämen polusta. Joo, eli mulla on tosiaan yritysmaailmasta tausta, eli reilu parikymmentä vuotta on tehnyt hommia tavallaan sieltä käsin ja on kauppakorkeasta valmistunut ja aloitin ensin tämmöisen hyvin tavallaan perinteisen kauppislaisen uran yrityksissä ja olin aika silleen pienestä asti tai niin kuin nuorena nousin. Olin 31-vuotiaana isomman mainostoimiston toimitusjohtajana ja siitä hyppäsin sitten asiakkaan puolelle isojen yritysten johtoryhmätasolla, pörssilistattujenkin yritysten johtoryhmätasolla vastasin markkinoinnista, verkkokaupasta ja isoista liiketoiminnoista ja totuin silleen hallitsemaan isoja niin kuin 10 miljoonien budjetteja ja isoja tiimejä ja isoja kokonaisuuksia, mikä antoi tiettyjä sitten niin kuin oppeja itselle. Ja sitten sen jälkeen 2019 vuonna hyppäsin sieltä yrittäjäksi ja miksi hyppäsin, niin siinä oli oma iso heräämisen polku tavallaan taustalla ja tuntui, että ei ollut enää oikein vaihtoehtoja, että halusi saada elämältä vähän enemmän irti tai siltä työelämältäkin. Eli se perinteinen niin kuin polku yksinkertaisesti tuli tiensä päätökseen mulla. Ja hyppäsin siis tosiaan täysin tyhjän päälle ja siinä samassa hetkessä olin ollut pitkien lapsettomuushoitojen ja muiden jälkeen jonossa munasolulahjoitukseen. Ja sitten oikeastaan se oli jännä tavallaan semmoinen niin kuin tyhjöpiste itsellä, että se koko ura jäi taakse. Ja sitten mä jonotin tätä lahjoitettua munasoluja loppujen lopuksi kaikkien niiden vuosien jälkeen. Ja siitä lähti sitten oikeastaan aukeamaan sellainen uusi elämä mulle. Eli mä uskon, että paljon sitä rohkeutta, kun uskalsi tehdä sen ison hypyn, niin
sitten lähti avautumaan uutta, eli tulin sitten tosiaan raskaaksi ja sitten perustin startupin, joka sitten lanseerattiin silloin 2019 loppuvuonna kuukautta ennen kuin Eden syntyi. Ja sen jälkeen tosissaan on kokenut vielä ison konkurssin, mikä oli valtava tämmöinen transformaatio itselle. Suuri kokemus, mikä niin kuin kyllä muutti sit niin kuin oman vielä itseni niin kuin sanoin kuvaamattomalla tavalla. Ja ajattelen, että se oli tietyllä tapaa kuin sellainen lahja, mitä et ikinä toiselle toivoisi, mutta just se suuri lahja, mikä sit voi avata täysin semmoisen, tai tuoda niin kuin rakkauden ja armon sydämeen, että se oli se suuri anti siitä. Ja nyt sitten viimeiset muutamat vuodet niin on tosiaan, kesällä 2022 muutettiin ensin Baskimaahan Eeden tyttären kanssa, ja nyt sitten vuodenvaihteessa muutama kuukausi sitten siirryttiin tänne Pyreneiden vuorten kupeeseen. Ja täältä käsin sitten tosiaan 2 muun suomalaisen naisen kanssa pyöritään tätä Sauna Ing, saunarituaali, Sauna Beauty and Cosmetics sarjaa, ja sitten on Eden Future Foundation, eli tämmöinen uusi iso projekti, en tiedä mikä on oikea termi Essille, mutta se on nyt tässä vahvasti käynnistymässä, eli luodaan uudenlaisia rakenteita asumiseen, koulutukseen lapsille, eli vahvasti tämmöinen niin kuin, kylän kanssa yhdessä uudenlaisen tavallaan ikään kuin yhteisöllisyyden paljon niin kuin tietynlaista systeemimuutosajatusta on tässä, niin luodaan tämmöistä innovaatiokylää, missä sitten ollaan kytköksissä kylän muuhun verkostoon hyvin paljon liittyen ruoanjakeluun ja yhteisöllisyyteen, ja täällä kylässä tulee sitten hyödyntää erilaisia uusia moderneja teknologioita, innovaatioita liittyen sähköön, veteen, jätteisiin, permakulttuuriin, ja toivottavasti vielä pyöritään pientä hotellia, mikä sitten mahdollistaa sen, että sinne pääsee sitten myöskin ulkopuoliset kokemaan uudenlaista tapaa elää ja asua Euroopassa, niin tällaisia projekteja käynnissä. Aina kun me puhutaan, niin se on jotenkin niin inspiroivaa kuunnella, miten sä luot sieltä luomisvoimasta käsin ja miten linjauksessa sä oot sen oman elämäntehtävän kanssa. Ja tosiaan olit raskaana, kun tavattiin, ja kysymys onkin, että mikä sai sinut rakastumaan homeopatiaan? No se oli kyllä jotenkin, niin kuin, jos voi sanoa, rakkautta ensisilmäyksellä, että se kolahti mulle jotenkin todella nopeasti ja voimakkaasti, ja musta tuntuu, että just se raskauspahoinvointi, sehän loppui kuin seinään, kun me aloitettiin lääkitys, ja se oli mulle jotenkin ehkä sellainen, niin kuin, vaikka ei nyt ollut kyse mistään maailman suurimmasta, mutta kuitenkin nyt semmoista arkeen vaikuttavaa niin kuin olotilaa, niin siihen kun sitten halusin luonnollisesti niin kuin katsoa, että jos olisi jotain keinoja, että siitä pääsisi niin kuin helpommalla, niin sehän pysähtyi siihen hetkeen, sanotaanko näin. Ja siitä sitten synnytyksessähän mentiin niin kuin luonnollisesti ja homeopaattisilla, ja koko se valmistautuminen siihen ja rakennehoidoista, miten on saanut apua ja miten niin kuin lapseni on saanut tiettyihin ihan siis fyysisiin juttuihin apua, niin se on ollut polku, joka on jotenkin tuntunut tosi luonnolliselta. Ja siis tietysti sinä, koska sä oot ollut kulkemassa siinä niin kuin sen rinnalla auttamassa minua pääsemään homeopatian maailmaan. Ja mun tapahan sitä tehdä tai käyttää ja elää homeopaattista elämää on se, että mä en, niin kuin tämä mun kapasiteetti ja aika ja kaikki on niin fokusoitunut niihin omiin juttuihin, että sittenhän mä aina sinulta konsultoin. Ja totta kai niin kuin tiettyjä perusasioita itsekin tiedän ja pystyn niin kuin hoitamaan siinä arjessa, mutta mä sitten luotan myös siihen, että apua on saatavilla, mikä on, kun sit osahan lähtee itse opiskelemaan ja muuta, ja se olisi aivan ihanaa, mutta mulla ei siihen ole aika niin kuin riittänyt, ja mä oon hyväksynytkin sen, koska ei meidän kaikkien tarvitse olla kaikissa niitä opettajia.
juuri näin. Ja säkin oot oppinut hyvin sitä akuuttia käyttämään. Juuri nyt kun vesirokkoa oli teillä siellä, niin ja myöskin tämä, että sä asut siellä Ranskassa, jossa on heti apteekki, mistä sä pääset hakemaan. Että ranskalaiset lastenlääkärithän usein käyttää homeopatiaa ensisijaisena ja sitten jos se ei toimi, niin antibiootteja ja muuta. Että nämä lääkärit on koulutettu myös ainakin jonkin tason niin kuin homeopaateiksi. Osa on ihan ammattihomeopaatteja myös samalla. Miten sä Kyllä. koet sen siellä? No se on juuri näin, että siinä kaikki se ehkä semmoinen tietty, mikä Suomessa ehkä on vielä, tietyt asenteet kaikkea vaihtoehtoista kohtaan, niin niitähän ei täällä silleen tapaa, että se on tosi luonnollista, että kaikki käyttää homeopaattisia lääkkeitä ja kaikilla on omat osteopaatit ja osteopaatteja tuntuu, että on niin kuin joka kylässä on useita vastaanottoja ja näin, että kyllä se niin kuin todella läsnä on täällä jotenkin. Ja niin kuin sanoit, että monestihan lääkäritkin määrää tavallaan ensin homeopaattisia ja apteekeissa tuntuu, että on niin kuin todella osaavaa henkilökuntaa just nyt, kun vesirokkoonkin haettiin ja niin kuin tiettyjä täsmäaineita, niin siellä ei ollut yhtään semmoinen asenne, että mitä te täällä kyselette, vaan siellä oli koko tiimi katsomassa ja miettimässä ja löytyykö tätä jotain Ranskasta ja muuta. Ja se oli ihan tosi hauskakin kokemus. Niin kuin, ja muistan, kun siitä lähdettiin, niin kiitin palvelusta ja ihan siis todella, todella ihanasti he. Ja tuossa meidän lähiapteekin seinällä lukee valtavan isolla, että homeopaattisia lääkkeitä. Ja Ensimmäinen nainen oli Melanie Hahnemann, eli Samuel Hahnemannin tai ensimmäinen nainen, joka oli lääkäri itse asiassa Ranskassa, oli Samuel Hahnemannin vaimo Melanie Hahnemann, joka oli taiteilija Pariisissa. Ja hänellä oli vatsan kanssa haasteita, mitä lääkärit eivät pystyneet hoitamaan. Ja hän kuuli, että kaukana Saksassa, melkein siellä Puolan rajalla, oli parantaja, lääkäri Samuel Hahnemann, joka on laittanut yhteen homeopatian. Ja hän lähti mieheksi pukeutuneena. Mulla menee ihan kylmät väreet, kun mä mietin sitä, hevosella tämän miehen luokse. Ja hän oli about vajaa 40 ja Hahnemann oli jo melkein lopettanut uransa. Ja hehän tietysti rakastuivat. Melanie parani, he rakastuivat ja niin kuin Hahnemann lähti Pariisiin. Ja Hahnemannin hautahan on Pariisissa, Père Lachaissein hautausmaalla. Ja Melanie opetettiin myöskin homeopaatiksi ja meillä on sellainen kirja kuin Organon, jossa puhutaan homeopaattista filosofiaa. Mulla on sellainen fiilis, että viimeinen versio siitä on itse asiassa hänen kirjoittamansa. Ja kun Hahnemann sitten kuoli, niin Melanie homeopaattina jatkoi hänen uransa. No ensiksi hän ei saanut toimia lääkärinä, koska naiset eivät saaneet olla, mutta hän sai sen luvan. Ja siinä käytettiin kansainvälisiä suhteita. Eli Ranskassa on tällainen ensimmäinen lääkäri, on ollut homeopaattilääkäri, joka on suoraan Hahnemannilta oppinut nämä. Niin mä en ihmettele, että Ranska on yksi johtavia maita, jossa todellakin, ja että lääkäri-homeopaatit, Samuel Hahnemann oli myös lääkäri, samoin kuin Melanie. Ja mä itse, kun mä oon ollut Sisiliassa, niin sieltä saa myös kaikkia peruslääkeaineita kaikista apteekeista, ja se on hyvin tavallista, että Italiassa myös käytetään homeopatiaa. Et se on ihana nähdä, että sit sun ei tarvi niin isoa kotiapteekkia kantaa mukana, ja mustakin on ihana hoitaa teitä, kun mä että hei, onko sulla tätä, jos ei ole, käy etsimässä tätä, ja sieltä apteekeista löytyy yhdistelmävalmisteita, mutta myös niin kuin sellaisia täsmävalmisteita, niin kuin nyt löytyi vesirokkoon. Joo. Ja oikein hyviä aineita siinä oli. Joo, ja pari viikkoa sitten haettiin vähän raudan imeytymiseen Juuri. että kyllä on todella. Kyllä. Joo. Nämä on niitä ihan niin vinkkejä, mitä aina sulta saa, mitkä on vähän vaikeampia, mutta kuten sanoit, niin sitten semmoinen perusakuuttien hoitaminenhan tietysti itseltä hyvin luonnistuu, että kyllä aina ensimmäisenä ennen mitään muita pillereitä, niin yritän sekä lapselle että itselle, niin aina homeopaattisia. No sitten, jos ajatellaan sitä meidän yhteistä matkaa, tosiaan mä muistan, kun sä sanoit, että sä toivoisit mut synnytykseen. No, siinä oli sellainen pieni, siihen aikaan mä en tehnyt synnytyksiä, mä olin vaan niin kuin taustatukihenkilönä.
Ja mä muistan, kun sä kolmannen kerran kysyit ja mä kuulin itseni sanovan, että kyllä mä tulen. No sittenhän siinä kävi silleen, että Amadeushan ehti lähteä, eli poikani ää, ehkä 3 viikkoa ennen Edenin syntymää. 26. päivä on Eden syntynyt. Joo, ja 3. päivä 11. Eli sellainen 3 viikkoa ennen. Ja mä ajattelin kanssa, että okei, että mä en todellakaan halua niin kuin sinne Outin synnytykseen tätä surua tuoda. Että mä haluan tuoda sen niin kuin mun osaamisen, kun mä oon myös mamma-jooga-ohjaaja ja ollut synnytyksissä ja synnyttänyt itse 4 lasta veteen. Ja sitten kun Outia kiinnosti kanssa vesisynnytys. Ja sittenhän Henna Perkkiö oli siinä mukana kanssa sun ystävänä ja me oltiin niin kuin hyvä doula-tiimi. Eli me oltiin tavallaan niin kuin, se, millä tavalla mä työskentelen raskaana olevien kanssa, niin toki tietysti ensiksi raskautumiseen autan siinä. No siinä vaiheessa me ei vielä tavattu. Ja niin sitten kaikkiin näihin raskauden ajan haasteisiin, eli just pahoinvointia, selkäkipuja, pelkoja, synnytystraumoja, homeopatia ihan mieletön niin kuin monella tasolla. Ja itse asiassa mun uusi kirja on Pyhä matka tai Sacred Journey, niin se tulee käsittelemään kaikkea tätä. Ja ehkä toivon, että Outinkin tarina tulee sinne sitten mahdollisesti kirjaan. Mutta sitten synnytystä varten mä yleensä otan sellaisen niin kuin konsultaation, jossa me oikeasti käydään sitä, että mitä nainen toivoo, koska synnytyksen kuuluu olla niin kuin juuri se omanlainen. Se on syntymä äidiksi, se on luomishetki ja että hän saisi rauhassa niin kuin synnyttää. Me oltiin menossa sairaalaan, kotisynnytykset on kanssa mahdollisia. Ja musta tuntuu, että koko sen synnytyksen ajan me saatiin sut pidettyä ihan mielettömän ihanassa kuplassa. Kyllä, joo. Joo, vielä tuosta Amadeuksen poismenosta semmoinen, että kun se tapahtui ja muuta, niin mähän tiesin koko ajan, että sä tuut silti tavallaan, niin kuin, että ei ole mitään hätää. Et jotenkin sellainen, se oli aivan niin kuin vaan tieto, että näin tulee. Ja Edenhän syntyi 2 viikkoa etuajassa vielä, että se oli vielä semmoinen pieni yllätys siinä, mikä niin Kyllä. kuin aikataulullisesti. Mutta joo, ajattain koko ajan oli jotenkin sellainen olo, että sinä tai te tulette synnytykseen mukaan. Ja se oli kyllä joo, tosi kaunis kokemus kaikkinensa, että todellakin pysyin ihanasti kuplassa ja siinäkin just oli vähän pahoinvointia ja ne saatiin just kanssa homeopaattisilla, muistan tosi hyvin sen kohdan, kun itse asiassa just saavuit silloin, Joo. kun oli sitä pahoinvointiini paikalle. Mulla oli tosi nopea synnytys siis kaikkinensa, että siinä ei kauhean monta tuntia kulunut yhteensä ja näin, niin oli kyllä joo mieletön kokemus ja vaikka vedestä jouduttiin sitten lopuksi nousemaankin, niin siltikin jotain se kokonaismuistikuva on tosi niin kuin iso ja voimakas ja muistavia sellaista jotenkin hetkeä itse kun siinä ponnistusvaiheessa vähän sit rupesi kestämään ja sitten sanottiin, että on niin kuin viimeinen mahdollisuus. Ja sitten mä laitan niin kuin kaikki voimani rukoukseen ja pyyntöön, että ottakaa, että ei leikattaisi, että hän tulee ulos ja sillä ponnistuksella sitten teidän sieltä syntyi ja oli kyllä ihania muistoja. Jää varmasti, tai uskon, että jää minun ainoaksi synnytykseksi, niin on ihana sitä muistella ihan herkistyy. Se oli niin suuri kunnia olla mukana ja myöskin niin kuin nähdä, miten suuri sun synnytyskupla ja se niin kuin naisen synnyttäjän voima, että vaikka ollaan sairaalassa ja vaikka sit vähän puututaan, mutta sä pysyt silti siellä, että pyhässä tilassa, pyhässä luomistilassa ja miten sun keho toimi niin kauniisti. Ja mä muistan just sen hetken, että me ajateltiin, että okei, nyt kaikki jutut, pelit ja magia käyttöön. Sä oot siinä vaiheessa, mä laitoin aarnikaa aika korkeeta, niin sä oot imennyt mun sormesta sitä, koska enää ei pysty antaa suun. Niin kyllä siis siellä oli, tällaista tämä on, että kun me ollaan täysin läsnä, niin Joo, myöskin intuitiivisesti, miten me Hennankaan myöskin suojeltiin sitä sun tilaa. Se oli meidän niin kuin number one juttu, että me suojellaan sun pyhää tilaa, jotta sä voit keskittyä siihen, mitä joo, sä teet. Ja
Eden tuli sieltä niin kauniisti ja niin valovoimainen nainen, mikä hänestä on syntymässä sieltä, niin se on ollut ihana myös seurata hänen kasvuaan. Ja Kyllä. jos me mennään vähän sen taaksepäin, mä haluan kertoa tällaisen, tämä on ehkä vähän mystinen asia kuuntelijoille, mutta tämä mun showni on vähän mystinen. Tämä podcasti on vähän sellainen, että meillä ei ole asioita, mitä me sensuroitaisiin. Mä olin juuri tekemässä uutta lääkeainetta. Mä oon työskennellyt paljon Maria Magdalenan kanssa ja se oli yksi, millä me työskenneltiin myöskin Outin kanssa, koska Outin tapa niin kun tehdä Eden on ollut hyvin erityinen ja yksilöllinen ja sähän oot siitä julkisesti paljon puhunut. Kyllä. No, sitten kun me tehtiin tätä äiti Mariaa, ja äiti Mariahan on tunnettu, tietysti tämä pääsiäisen aika nyt oli otollinen tehdä tätä lääkeainetta, niin siellä on sellainen konsepti kuin Immaculate Conception, ja sanotaan neitseelliseksi syntymäksi tai jumalalliseksi syntymäksi tai hedelmöitykseksi. Se tuli tuossa vahvasti esille ja olit Outi niin läsnä siinä, koska mä mietin sitä sun tapaa hankkia Eden, että se oli kyllä tällainen äiti Marian tai ruusulinjan siunaama Immaculate Conception. Ähm, Tavallaan niin kuin pyhästä liitosta hän saapui. Miten sä koet tämän itse? No wow, resonoi ihan valtavasti. Että jotenkin sellainen niin kuin itselle koko se polkuhan on tuntunut tosi tarkoitukselliselta, että sen kuuluu mennä just näin. Ja mä muistan, joku sanoi mulle joskus tosi kauniisti, että jostain syystä Eden tarvitsi ne, tavallaan niin kuin ikään kuin ne geenit jostain muualta, päägeenit tai näin, ja sinut äidiksesi, jotta hän voi tehdä sen tehtävän, mikä hänellä on tänne annettu. Mm. Ja se niin kuin mulle tuntuu niin kuin täysin sellaiselta, että kunnioitan sitä siis niin kuin tietyllä tapaa. Ja jotenkin miten nyt, tai siis siis Edenhän on ollut mulle semmoinen suurin tukihenkilö, sanotaanko näin, siitä asti kun hän syntyi. Tällä tavalla valon tuomisella hän on todella rakkaudellinen ja valoisa ihan jo luonteeltaan ja koko niin kuin energialta ja muulta, mutta hän todella, oli kyse sitten tarhoissa tai kouluissa tai kavereitten kanssa, niin hän on sellainen, joka niin kuin tuo hyvää niin kuin ihmisille selkeästi. Niin miten se on itsellekin niin kuin ollut valtava niin kuin auringon nousu omassa elämässäni. Ja sitten tietenkin, kun miettii sitä Edenin, just jotenkin, no ihan vaikka astrologista karttaa, me ollaan molemmat nousuoinaita, mikä on Suomessa todella harvinaista, Joo. niin tavallaan sellainen, että miten mä itse koen, että juuri hänen piti tulla elämään tätä elämää mun kanssa. Ja nyt tämä koko säätiöhän liittyy paljon myös lapsiin ja tuleviin sukupolviin, ja Edenhän nyt jo on tosi innoissaan, että haluaa olla siinä mukana, ja säätiön nimi on tosiaan Eden Future Foundation, ja pyritään luomaan. Hän on ollut se silmien avaaja mulle tässä ranskalaisen koulusysteemin käsittämättömyydessä, niin kuin karmeudessa, jonka takia sitten tavallaan säätiö sai vielä toisen linjan siihen 6 koulutussysteemin rakentamiseen, ja hän on se mun opettaja tietyllä tapaa näkemään ne tavallaan ehkä systeemitason ongelmat, joihin mä pyrin luomaan sen rakenteen, joita hän sitten kenties myös sit omilla taidoillaan ja hyvin erilaisella siis sinänsä persoonalla tai niin kuin, kyvyillään varmasti sitten ehkä tavalla tai toisella jatkaa ja ilmaisee. Ja jotenkin niin kuin mä koin siinä sun synnytyksessä, että Amadeuksella oli myös jonkinlainen rooli, koska me Outin kanssa rakastetaan Ranskaa ja usein puhutaan meidän Katarin muistoistamme. Ja mulla oli sellainen olo, että hän on jotenkin samaa linjaa. Ja hänen kanssaan mä oon miettinyt myöskin tätä tavallaan, kun me käytiin
äiti Marian Seven Sorrows tai Seven Swords, niin se on tavallaan sitä, että äiti menettää lapsen ja pyhän lapsen, ja jokainen lapsi on tietysti pyhä, ja tavallaan niitä surun prosesseja, mitkä on, niin samalla tavallahan niin kuin nainen, joka ei tule raskaaksi ja hedelmöityshoidoissa käy näitä äiti Marian menetyksiä, tai kuka tahansa on vaikka saanut keskenmenon tai tehnyt abortin, niin toi on niin kuin ihana siunaava lääkeaine muun muassa sellaiseen, koko siihen prosessiin tulla äidiksi. Ja me homeopatiassa me ei arvoteta. Sillä ei ole mitään merkitystä, onko tullut luonnonmukaisesti, onko tullut adoptoimalla, onko tullut keinohedelmöityksellä. Ja myöskin se, oli mikä tahansa, niin niin kuin, että Eden on ollut sun sisällä, niin ne geenithän vaihtaa, solut vaihtaa siellä. Et jopa se, että miten te olette niin samannäköisiä, että tämä sun esimerkki on antanut niin paljon toivoa, koska sä oot siitä puhunut ääneen, niin sitten me ollaan tehty Insta-liveä ja muita, ne on antanut naisille toivoa, että on vaihtoehtoja, ettei luovuta siitä unelmastaan. Kyllä, joo. Ja itse asiassa mulla oli muutama päivä sitten tuon säätiön tiimoilta keskustelu erään naisen kanssa, joka on siis geenitutkimuksessa aika niin kuin edistyksellisiä ihmisiä. Ja hän sanoi, me puhuttiin tästä, mä kerroin Edenin tarinan, ja hän sanoi, että olisipa jännä joskus tutkia teidän kahden geenejä, koska hän on aika varma, että siellä on tosi paljon samaa. Että hän uskoo siihen, tai hän on nähnyt sen, että sillä tavallaan niin kuin sielullisella tai sielun osuus siinä geenien niin kuin muodostumisesta on tosi iso. Ja sitten niin kuin ehkä potentiaalinen kumppani jonain päivänä, se olisi niin kuin jännä tavallaan tietyllä tapaa tämmöisessä skenaariossakin katsoa tavallaan lapsi, jolla ei ole yhtään yhteisiä geenejä niin kuin ikään kuin kummankaan kanssa, jos näin on. Ja sitten, että miten ne sitten kuitenkin ikään kuin, miten nämä kaikki kolme tavallaan toisille tuntematonta ehkä niin kuin sieltä niin kuin, geenien puolelta, miltä sinä, että hän sanoi, että niin kuin hän uskoo, että tuommoisessa tilanteessa, niin, jossa on hyvin tarkoituksenmukaiset polut, niin se itse geenikanta on tosi samanlainen. Mä en ole yhtään alan asiantuntija, mutta se oli Joo. kiehtova keskustelu. Kyllä, ja siitä on paljon puhuttu nykyään, ja jotenkin aina kun me tehdään tuonne lääkeaine, niin siinä tulee tietoisuuteen paljon asioita, tai me keskustellaan, me tehtiin Depti Kodessan kanssa, jonka kanssa me ollaan tehty paljon lääkeaineita, ja hän on työskennellyt Pyhän Äidin kanssa paljon, niin jotenkin se niin kuin ymmärrys siitä niin kuin rakkauden voimasta, ja niin kuin, että miten se sielu valitsee sen oman linjan, mihin hän haluaa tulla, ja niin kuin, miten paljon Eden on saanut rakkautta ja miten terve hän on. Hänen elinvoimansahan vastaa homeopatiaan tosi nopeasti ja muutenkin hänellä on niin kuin se kaikki ympäristö, missä hän on saanut kasvaa ja vielä tämä, että sä oot rakentamassa hänelle ja muille tulevaisuutta, sellaista ympäristöä, missä niin kuin ihminen, uuden ajan ihminen erityisesti voi hyvin. Joo, siis toi projekti on selvästi niin iso ja se on tosi tärkeää pysyä luonnonläheisenä, down to earth. Ja tietysti kaikille, koska aika rupeaa olemaan valmis siihen, että me kyseenalaistamme koulutusjärjestelmää, mitä me syömme, just tämä permakulttuuri, että me niin kuin ruvetaan elämään enemmän sellaista yhteisöllistä elämää. Ja toi sun visio on ihana, ja se on ihana, että se on myöskin iso. Kyllä. Ja mä niin toivotan paljon onnea koko projektille. Kiitos paljon, joo. Ja kyllähän niin kun, tässä on jotenkin, no siitä kun se laskeutui minulle tehtäväksi annettu, niin siitäkin on muutamia vuosia aikaa. Tämä on jotenkin sellainen projekti, että tietää niin kuin itsekin, että ei niin kuin pysty ehkä ajallisesti tietyllä tapaa hallitsemaan, että se aukeaa just niin kuin sen kuuluu aueta. Mutta kuten tiedät itse, miten tässä tänne muuton jälkeen on tullut ihmisiä niin kuin projektin avuksi täältä kylästä ja muuta, ja miten se tuntuu, että se lähtee nyt nimenomaan vähän niin kuin kytän olemassa olevan ranskalaisen kylän kanssa tehtynä projektina ja muuta, niin jotenkin itsekin vaan täytyy vaan nauttia matkasta, ja sitten Kyllä. se kaikki, miten se niin kuin fyysisesti
tulee ilmentymään. Ja Ranskassahan on byrokratia on pitkää myöskin, että siis tietyt niin kuin rakennuslupajutut, mitä on nyt päällä, niin niissä menee sitä aina vuosi helposti niin kuin tietyissä asioissa ja näin, mutta tavallaan, että eihän aikaa vaan aikaa, tai siis sille, että ei sillä ole niin merkitystäkään, että miten, milloin mikäkin ikään kuin tapahtuu, että kaikki Kyllä. tapahtuu just. Se vähän niin kuin kasvaa Edenin kanssa. No just näin. Ja siis varmasti vielä, siis enhän mä edes itse varmasti tiedä todellakaan kaikkea sitä, mitä se tulee pitämään sisällään. Ja tosiaan se mun tausta, kun on sieltä tavallaan liiketoiminnasta ja bisnesmaailmasta, ja sitten nyt mä teen paljon töitä tämmöisten niin kuin systeemimuutosihmisten kanssa, ja se on todella huvittavaakin välillä, koska me ollaan kuin yö ja päivä vastakohdat. Niin kuin naurankin ja otan sen silleen positiivisen kautta tai silleen, että mut on niin kuin selkeästi nyt jotenkin tuotu erilaisella taustalla tällaiseen porukkaan, koska siellä varmasti kaivataan sitä konkretiaa ja sitä semmoista tavallaan, että saadaan asioita aikaiseksi tehtyä juttuja ja näin. Niin siinä on paljon uutta itselle ja se on itse asiassa tosi upea tunne myöskin se, että mulla on sellainen olo, että perinteinen liiketoiminta tietyllä tapaa tai sen tekeminen on niin kuin, ei anna mulle silleen enää niin kuin tarpeeksi, että mä haluan oppia uutta ja tässä on siis niin kuin se, että mitä pääsee oppimaan kaikesta, vitsi just koulutukseen liittyvästä ja maanviljelystä ja kaikesta, niin sehän on niin ihan hullun kiehtovaa ja elämää vitsi täällä luonnossa ja eläinten kanssa ja niin kuin, että on kyllä elämä paljon muuttunut, jos miettii, että siellä meikäläinen veteli siellä Lontoossa niin kuin elämää ja tavallaan tosi siis erilaista ja nyt täällä luonnon ääressä ja just ollaan kanoja hankkimassa tuohon pihalle ja kaikkea muuta ja siinä on niin aivan ihania juttuja. Ihan mieletöntä. Miten kuulija voisi auttaa tässä projektissa? Jos joku kokee sen todella sydämen asiana, niin onko jotain, mitä voisi tehdä? No tässä kohtaa ehkä vielä, jos kokee sydämen asiana, muuhun voi ottaa aina yhteyttä. Eli voi mut löytää sieltä vaikka nyt Instagramista tai linkkarista tai muualta. Ja todella mielellään siis tapaan ja juttelen ja näin. Ja uskon, että just ne oikeat ihmiset tuodaankin tällä hetkellä. Että nyt on niin kuin, oikeastaan se vaihe, että mä tapaan hirveästi ihmisiä samaan aikaan, kun tiettyjä byrokratia-asioita viedään eteenpäin ja muuta. Niin uskon, että kaikille just se oma niin kuin, tavallaan rooli sieltä muotoutuu, jos näin kuuluu tapahtua. Että tosi mielellään saa ottaa. Et ehkä vielä just nythän meillä ei ole vielä sosiaalisen median presenssi eikä muut, että mä haluan, että tietyt asiat tuon ensimmäisen innovaatiokylän kanssa menee eteenpäin ennen kuin sitten päästään kunnolla sitä tuomaan julki. Kyllä. Näin. No sitten hei, jaetaan muutama sana tästä Saunaing-projektista. Mä oon kokeillut näitä ja siis tykästynyt todella paljon ja vein vielä saunaseuralle, koska olen saunasisko sieltä. Ajattelin, että juuri sinne ne kuuluu ja testasin niitä ja saunahan on maailmalla tällä hetkellä niin pop-asia. Niin kerro vähän tästä teidän projektista, uudesta konseptista. Joo, no tämä on kirkonkello. No, tuli vaan pari. Joo, eli tässä on tosissaan, niin kuin sanoin, että semmoinen perinteinen liiketoiminta ei ehkä mulle silleen anna enää niin hirveästi. Ja tässä niin kuin projektissa pääsee niin kuin jo toteuttaa sellaista kuitenkin isoakin missiota. Eli me hyvin paljon keskitytään siihen, että ihmiset, no puhutaan siis vanhoista saunarituaaleista, mitkä on ikiaikaisia Suomessakin ollut. Mehän ollaan vitsi synnytty ja kuoltu saunaan ja niin kuin ihan kaikkea. Ja me ei ehkä osata sitä suomalaisina sitä tarinan kerrontaa ja se on meille jotain niin kuin tietyllä tavalla pyhää ja omaa, että tuollahan maailmalla eri maat omii saunaa ikään kuin itselle, vaikka se on kuitenkin lähtöisin Suomesta se koko kulttuuri ja näin. Me pyritään nyt tuomaan nimenomaan luonnonmukaisilla tuotteilla suomalaisia saunarituaaleja yhdistettynä näihin saunatuoksuihin ja sitten saunakosmetiikkaan. Eli ollaan tehty lämmössä niin kuin lämpöön soveltuvia ja vielä sitten ikään kuin tehostuvia tuotteita, eli erilaisia kasvomaskeja ja
seerumimistiä ja hiusöljyä, eli erilaista tämmöistä niin kuin beauty, cosmetics, itsehoitotuotetta. Ja nimenomaan se niin kuin ritual of reconnection, eli pyritään saamaan ihmisille se nautinnon hetki yhteydessä itseen, vaikka se olisi tietysti paljon maailmalla on social sauna boomia ja muuta, eli tietysti soveltuu semmoiseenkin, mutta niin kuin pohjimmiltaan tuossa projektissa pyritään viemään niitä suomalaisia ikiaikaisia saunarituaaleja ja sitä saunan hyvää oloa maailmalle. Eli iso kansainvälinen, toki Suomestakin tuotteita saa ruohonjuuresta ja hyvinvoinnin tavaratalosta ja muista ketjuista ja näin, mutta isosti myös mennään sitten maailmalle. Mä haluan jakaa, kun tämä Shamanistic Remedies of the Arctic, mitä itse asiassa Outi, sulle ei varmaan ole tätä vielä. Eipä ole. Joo, laita osoite, lähetän Sama. sinulle. Niin Hyvä. täällähän yksi meidän koulun opiskelijoista, Päivi Suutari, teki tosiaan savusaunasta homeopaattisen lääkeaineen. Ja kun mulla oli ajatus tämän kirjan kanssa, että mä kutaan englanniksi, että mä vien sitä arktista hiljaisuutta, sitä meidän magiaa ja tiedätkö sitä niin kuin luonnon parantavaa voimaa kansainvälisesti maailmalle, Joo. niin noissa saunatuotteissa on vähän samaa. Niissä on todella samaa. Tämä on itse asiassa aika mielenkiintoinen polku, ja tässä voisi olla niin kuin yhtymäkohtia. Todella. Ja sitä hiljaisuutta ja sellaista, että jos mietitään, niin kuin maailmallahan trendaa tällä hetkellä hirveästi saksalaisten saunarituaali Aufguss, mikä on tämmöinen teatraalinen esitys. Siellä liuhutellaan ja lauhutellaan ja sä katsot ja sä oot niin kuin ikään kuin yleisönä siinä hetkessä ja sulla on se performanssitaiteilija siinä edessä ja muuta. Ja se suomalainen saunarituaali on nimenomaan, liittyy siihen hiljaisuuteen ja siihen niin kuin itsensä kanssa olemiseen ja rauhaan ja hiljaisuuteen. Niin siinä on niin kuin, miten sä purkitat, miten sä konseptoit sitä hiljaisuutta, rauhaa, parantavuutta, niin sehän on meillekin ollut niin kuin tekijöinä, sitä on paljon pohdittu, että miten sen saa konseptoitua sellaiseksi, että siitä saa tavallaan niin kuin muutkin pääsee siihen kärryille ja ymmärtää sen hienouden. Ja esim. Tässä kirjassa mä tein sen tarkoituksella, että on niin kuin seremonia, ja sitten mä tein tänne esimerkiksi, jätin paljon tilaa, ja esim. Porot on edustettuna, poronsarvesta tehty lääkeaine, että siellä on lunta paljon. Kyllä. Ja kun mä katsoin, mitä tuotteita noissa saunain oli, niin Ja. siellähän oli mäntyä, eikö niin? Kyllä. Oliko siellä, mulla ei ole nyt tässä näin, mutta että me ollaan männystä tehty, täällä on männystä lääkeaine. Sitten meillä on nämä 3 sisarta, suopursu, poimunlehti ja mesiangervo. Niin luinko oikein, että siellä oli jossain mesiangervo? Mesiangervo on mun mielestä, joo. Meillähän on siis meidän tuotekehittelijä Jonna on yksi Suomen innovatiivisimpia luonnon No niin. aineiden käyttäjiä. Sun pitäisi Jonnan kanssa todellakin myöskin. Ehdottomasti. Niin paljon yhteneväisyyttä. Mä oikein olin tosi onnellinen, kun tietysti mä aina katson, että mitä tuotteissa on. Ja mä olin niin kuin, että mä tiedän niin, mitä se mesiangervo tekee, koska me ollaan tehty siitä lääkeaine, joka on tässä kirjassa. Joo, Ja sehän on pyhä naisten lääkeaine just näin. hormonaalisiin ja myös riitteihin, siirtymäkausiin. Että maailma on kyllä tosi onnellinen, että ne saa tällaiset tuotteet. Joo, just näin. Leväähän me käytetään myöskin, ja Joo. meillä on uusia innovaatioita niin kuin levään liittyen. Ja Kyllä. todella, mutta se on se meidän juttu, eli ne ei ole tavallaan niin sanottua peruskosmetiikkaa, vaan kaikki raaka-aineet on tosi mietittyjä ja paljon mennään tämmöisillä Blue Origin niin kuin ympäristönsuojelu, vedensuojeluarvoilla ja periaatteella eteenpäin. Ja Kyllä. toivotaan, että tuotteet leviää ja Kyllä. parantaa. Ja tuossa on kyllä oikeasti todella mielenkiintoinen yhtymäkohta, missä voisi. Kyllä. Ja siis ne tuntuu myös ihan taivaalliselta. Mä oon todellinen hifistelijä, kun tulee luonnon kosmetiikkaan ja saunomiseen ja tällaisen. Itse asiassa tänä aamuna kävin kylvyssä ja mainittakoon, että aivan mieletön on se kylpysuola. Joo. Niin
Mitä siinä olikaan ne, tota, oliko siinä, no siinä on suolaa, sitten siellä on havupuu-uutetta ja oliko siellä jopa se tota, mesiankerma? Mitä? En ole, siellä on koivua mun mielestä Joo, siinä, ja sitten siinä on lemongrass, eli mikä se on, sitruunaruokoa. sitruunaruoho, just. Joo. Ja Eli se on, koivu on yksi lääkeaineista myöskin tässä meidän kirjassamme, että mun pitää joo, nyt katsoa ihan kokonaan, mitä kaikkea siellä on, koska kun katsoin, niin en yhdistänyt, yhdistin vasta nyt, kun keskustelemme. joo. Ja se kylpysuola, siinähän on myös magnesiumia, eli ne on Joo, myös funktionaalisia, eli sitten on joo, myös se rentouttava ja niin kuin lihaksia hoitava vaikutus. Ja tosiaan se kylpysuolan tuoksuhan on aika jumalallinen, että siitä on tulossa nyt just ihan, no kesäkuun alkuun mennessä tulee kauppoihin myös tämä kuorintasuola, mitä on oi, myös niissä oi, taivaallista. tuolla niin tulee sitten siihen. Wow, ihan mahtavaa. Tota, loppuun mä haluaisin kysyä vielä, mitä rakkaus sinulle merkitsee? Wow, mikä kysymys. No, rakkaus on kaikki. Se on niin kuin olemisen ydin, meidän suurin tehtävä täällä, viedä sitä eteenpäin. Ja rakkaudesta mä jotenkin itse, no ammennan sen oman voimani, mä rupean ihan itkettää. Mm. Jotenkin noi omat kokemukset, myös ne haastavat, mitä on niin kuin läpikäynyt ja muuta, niin no niin kuin vissiin alussa sanoin, niin toi jotenkin sen rakkauden ja armon sydämeen ja se on niin kuin silleen kyllä vitsi suurinta ja kauneinta, mitä elämä voi tarjota. Ja sen niin kuin jotenkin kokeminen niin on niin suuri kunnia ja jotenkin antaa elämälle ihan uuden ulottuvuuden ja merkityksen. Ja siitä käsin niin kuin kaikki tapahtuu. Ja se tuo sen niin kuin rauhan ja tasapainon ja luottamuksen ja jotenkin turvan tietyllä tapaa. Ja Mm. se rakkaus nimenomaan, se on niin täällä täysin. Et jotenkin sen, ehkä semmoinen, niin kuin, mitä meitä monesti laitetaan osaa meistä kokemaan suuria menetyksiä, oli ne sitten liittyen sairastumisiin tai kuolemiin tai omaisuuden menetyksiin tai muuhun, ne tavallaan tarpeeksi syvälle, että me päästään siihen tilaan, että me polvistutaan tietyllä tapaa sen elämän edessä, niin ne on ne suurimmat lahjat, kun sieltä pääsee niin kuin sit nousemaan kuin Feeniksin lintu uudella voimalla, uudella niin kuin tasolla, uudella ulottuvuudella taas niin kuin luomisen tilaa ja elämäntilaan, niin se on rakkaus. Mm. Mä jotenkin kuulen tässä niin kuin sellaista uuden ajan naisyrittäjän, sen pyhän feminiinin ja jotenkin molemmat Mariat puhuvat kauttasi. Ja ei ole sattumaa, että sä olet siellä Ranskassa tietenkään ja että oot opiskellut Ranskaa aikaisemmin. Miten sä koet sen maan siellä? Miten se puhuu sulle? No, no sehän on niin kuin tosi iso jotenkin, että jotenkin tuntuu, että tässä nyt tekemisessä kaikessa, mitä tekee, niin se on niin kuin tavallaan äitimaan kautta tulevaa tekemistä, just sen rakkauden kautta tulevaa tekemistä. Ja se liittyy just kunnioituksesta myös niitä niin kuin ihmisiä ja tavallaan ikään kuin alkuperäisihmisiä kohtaan. Ja että me ollaan täällä niin kuin kaikki yhtä, kaikki samanarvoisia ja osa sitä luontoa, ekosysteemiä. Ja meidän pitää löytää tapoja elää paremmin tasapainossa kaikki yhdessä, eikä silleen tietyllä tapaa, että me millään tasolla pystyttäisiin hallitsemaan tiettyjä tai niin kuin luontoa ja sitä maata, vaan ihmisten tulee löytää se yhteys uudestaan
sen kanssa, koska sehän muuttaa sitten sen kaiken kuluttamisen, suhtautumisen kaiken, kun päästään takaisin yhteyteen niin kuin sen maan kanssa. Ja se on jotenkin se ohjaava voima niin kuin itselle tosi paljon nyt tässä hetkessä. Mä en pysty oikein sanottaa sitä, mutta tämä paikka ja tonttihan mähän 3 vuotta sitten kävin täällä ensimmäisen kerran ja mä en ole käynyt katsomassa yhtäkään muutamaa plänttiä tuon projektin ensimmäiselle osalle kuin se tietty tontti. Ja se on niin kuin ehkä vähän hulluukin, mutta mä vaan tiesin ja tunsin sen. Ja tämä alue on tosissaan hyvinkin niin kuin pyhää maata, eli mehän ollaan niin kuin tosi lähellä, 15 minuuttia ajaa tästä Luudesin pyhään kaupunkiin. Tästä tuosta kyseisen tontin läpi laskee joki, mikä laskee sieltä Luudesista. Tässä on kaikki pyhiinvaellusreitit, vuoret. Vuorten energiahan on ihan käsittämätön, että musta tuntuu, että mä en ole ollut valmis siihen aikaisemmin itse tietyllä tapaa kohtaamaan sitä, mitä ne henkii ja mitä ne meille kertoo. Vuoria Ja kutsutaan niin kuin lohikäärmeiksi, lohikäärmeäideiksi. Joo. Ja Katari-alueet on tässä lähellä ja tässä missä ollaan ja kaikki mistä me tultiin 3,5 vuotta ensin Baskimaassa ja Baskihan niin kuin, Baskihistoria ulottuu laajemmiltikin ja sehän on tosi myöskin paljon puhutti mua, että siinä on kyllä varmasti sanotaan, että on paljon yhteyttä niin kuin suomalaiseen ja saamelaiseen niin kuin historiaan ja muuhun. Ja Jos me tulemmekin Katareista. Katarit tietysti on olleet tiettynä ajanjaksona, mutta sitähän sanottiin myöskin, että Jeesus oli ja Maria Katareja. Ja että tavallaan se on ollut sitä ruusulinjan jatkumoa. Ja mitä enemmän mä tutkin ja kuuntelen sitä Katari niin kuin historiaa, niin sehän on vaan sitä pyyteettömän rakkauden työtä, että me pyhitetään elämä pyyteettömälle rakkaudelle. just näin. Ja kuulostaa, että sitä sä oot todella tekemässä siellä ja mä niin lähetän kaikki mahdolliset apukeinot, mitä kaikilta aikalinjoilta, mitä sinulle voi vaan siihen projektiin tarvita ja olen tietysti myös käytettävissä sitten tulevaisuudessa. Mahtavaa. Joo, ja kyllä toi Katari niin kuin historia ja se puhuttelee itseä tosi paljon ja jotenkin vahva semmoinen Katari-identiteetti itsellä ja niin ehkä mystiseltä, kun se kuulostaakin ja näin, mutta tässä jos jossain uskaltaa sitten Kyllä. sanoa. Ja jotenkin uskon myös siihen tavallaan ehkä vähän Katarien uuteen tulemiseen, että tavallaan, että eihän se tietysti samanlaisena niin kuin näyttäydy välttämättä kuin historiassa siis silleen omassa muodossaan, mutta uskon, että meitä katareita täällä paljon nyt kokoontuu tekemään sitä rauhantyötä ja uusien rakenteiden luomista ja uuden Euroopan luomista ja uuden maailman luomista. Ja se on just sitä nimenomaan rakkaudesta käsin, että kyllähän tähän maailmaan sitä tarvitaan tosi Kyllä. paljon. All we need is love. Niin hipiltä kuin se kuulostaakin, mutta näin se on. Se on paljon syvempi kuin koko hippi-ideologia, mikä sinälläänkin on syvä. Olen itse asiassa tulossa Sacred Source Schoolin kanssa ja naisryhmän kanssa ensi viikolla Etelä-Ranskaan. Eli me ollaan vaan se aika siellä, mutta seuraavan kerran kun tulen Ranskaan, niin sitten ehdottomasti tulen ja haluan käydä siellä maaperällä kokemassa sen energian, mistä olet puhunut. Kyllä, joo. Kuulijoille ehkä vielä, jos ei Ranskaa niin tunne, eli Reita menee enemmän sinne vähän niin kuin Välimeren puolelle, ja se, missä me ollaan nyt, niin on täällä niin kuin, pikkasen lounais enemmän kulmassa Pyreneiden vuorten niin kuin siellä vasemmanpuoleisessa alkupäässä Espanjan rajalla. Enemmän Atlantin puolella. Atlantin puolella, kyllä joo. Baskimaassa oltiin ihan Atlantin lähellä ja sen parantavassa voimassa oltiin 3,5 vuotta ja nyt sitten tänne lähemmäs vuoria siirryttiin. Kyllä. Mutta hei, sydämestä ja rakkaudella, kiitos niin paljon Outi. Kiitos Reeta, oli ihanaa.
Niin Ja kovasti. terveisiä sinne Ranskaan ja terveisiä Edenille ja kaikkea hyvää projekteihin. Kiitos tuhannesti. Ja kiitos rakas kuuntelija, kun olit kanssamme ja nähdään taas seuraavassa episodissa. Outin kaikki tiedot löydät sitten näiden podcastien alta, niin voit olla hänen yhteydessä, jos se kutsuu sinua. Kiitos kun kuuntelit Rakastu homeopatiaa podcastia. Mikäli haluat työskennellä kanssani, toimin homeopaattina, toimin naisten mentorina, astrologina. Minulla on palvelu Divine Purpose and Passion. Käy nettisivuillani www.reetapohjonen.com. Mikäli haluat opiskella homeopatiaa, Homeomamas tai Pyhämatka on akuutin homeopaattisen mestarikursseja ja Pyhämatka on, jos olet raskaana tai haluat raskaaksi tai työskentelet raskaana olevien kanssa. Lisäksi on lyhyempiä kursseja ja sitten tietysti ATH:ssa Academy of Transformative Homeopathy voit opiskella unelma-ammatin homeopaatin tutkinnon. Voit suorittaa perusopinnot tai sitten voit tulla meidän 2-vuotisiin ammattiopintoihin. Voit toki opiskella pidempään kuin se 2 vuotta. Lisäksi The Shamanistic Remedies of the Arctic 19 lääkeainetta, joista puhuimme ensimmäisessä episodissa, on myynnissä meidän Holvikaupassa. Ja siihen kuuluu myös kitti näitä ihastuttavia arktisia lääkeaineita. Koulumme sivut löydät www.athacademy.fi ja meillä on myöskin suomenkieliset sivut www.homeopatiakoulutus.fi. Lämmin tervetuloa toivotus rakastumaan homeopatiaan. Kiitos!